Roki! Siinä lähes. Neva. Huomenta. Ja tervetuloa seuraamaan mun päivää Rukalla. Tässä on mun herkullinen aamupala. Löydettiin eilen tällaisia energiajuomia testiin. Tää oli nyt joku limonadi. Ihan hyvän makuinen. Mä en tiedä miltä limonadi maistuu. Onko sillä lemonade? Onko limonadi? Limonadi. Mut silleen niinku hyvän makuinen, mutta mä en tiedä maistuuko sitä miltä. Voiko se olla mahdollista? Mä annan teille arvosanaksi 3/5. Me ollaan tosiaan täällä Rukalla nyt ja tänään on vähän tällainen sateisempi keli. Tää sataa vähän lunta. Tänään me käydään vaeltamassa ja ehkä illalla rinteeseen. Kuten ehkä voitte huomata, niin mä revin mun ripsimerkikset pois. En tiedä miksi, mut kokeilin nyt sellaista tällä kertaa. Tässä on muutama semmonen urheiluvaatekkauppa, niin mä ajattelin nyt tästä aamusta lähteä käymään niissä, koska mä en oo koko tän viikon aikana kerännyt. Ja sitten me lähdetään sinne karhunkierrokselle. Ihan kivoja suunnitelmia tälle päivälle. Mutta nyt mä pistän vähän mun nassua kuntoon. Oi väärsi. Ei oo. Tulipas kyntti. Miksi tätä nyt tuli näin paljon? Voi hieno. Upsi daisy. Mä oon nyt valmis, koska mulla ei tosiaan oo edes ripsiväriä mukana, koska kun mä tulin, niin mulla oli vielä ripsit päässä. Mutta ei mulla toisaalta varmaan oo edes mitään niinku ripsiä, mihin laittaa ripsiväriä, niin ei se haittaa. Nyt mä en vaihtaa vaatteita, ja sit lähdetään kyllä käymään niillä kaupoilla. Katsotaan, löytyisikö jotain talvivaatteita. Niitä mä nyt tarvisin ehkä eniten. Tää laskettelukypärä on semmonen, jos mä en tykkää siitä kypärästä, mulla on. Ja se on tosi vanha, niin ehkä kypärä on nyt, mitä me lähdetään hakemaan. Tässä on hieno. Mennään shoppailemaan urheiluvaatteita outfitti. Ja laitoin vielä vähän tonne rajauksia, niin näytän ehkä vähän elävämmältä. Mut siis tää hajuvesi, tai siis bodymisti, niin tää on ihan sairaan hyvän tuoksunen. Mä keräsin nyt joukkueen ja me lähdemme nyt shoppailemaan. Yeah. It's raining snow. Me lähdetään nyt valtaan pikkukarhunkierrokselle. Olemme nyt matkalla kohti autoa ja sitten ajetaan sinne karhunkierrokselle. Ai, nyt tippuu. Nyt. Voiko joku auttaa?
Rocky! Älä liiku! Seuraavaksi menemme tähän ensimmäiselle sillalle. Hieno juttu, eikö oo? Sairaan hyvä, ja sit kun noi lasit niin näkee tosi hyvin. Ne näkee. Mennään yksi kerralla. Joo, tässä oli joku muuten, että piti mennä silleen... Ei tässä oo mitään. No en mä, niin. En mä nyt helvettiä tunkevassa tonne kaikki 5 kerralla. Meillä on tuolla joen pohjassa. Meillä on sitten 2 seinärin. 10 metrin välein. 10 metrin. Kohta mä leviä. Aika hurjaa. Vittu huumasta tää kautta. Joo, selvittiin tänne. Oli vähän liukas reitti. Tai siis ihan sikaliukas. Ensin kaatui joku 10 kertaa, mutta selvisin. Hienoa, eikö niin edes? Joo. Nami. Mä haluun valkosuklaa. Saat. Kaikkien mielestä oli niin raskas toi meidän vaellus ja sit tuossa ihme loskaa. Niin ehkä tänään sit ei mennä laskettelemaan, kun huomenna kuitenkin on iltamäki, niin saa laskea sit niin kuin 9:30–23, niin siinä on kyllä sit aikaa laskea. Mennään, toivottavasti syödään nyt lättyjä ja sen jälkeen mennään vielä Safkaan sellaiseen hyvään pizzapaikkaan. Mutta ehkä lähden laskeen. En oo vielä päättänyt, mutta ehkä en. Saa nähdä. Mä otin nopean valikuoleman ja nyt me lähdetään syömään. Hei, Superdad tässä taas kerran. Oon vähän tullut tekemässä striimiä Veeran kanssa sen vaatteista. Ollaan tässä lähdössä kohta syömään pizzalle. Äiti on varannut meille tuolta pöydän. Vielä pitäisi vähän saada striimaajia lisää Veeralle, jotta saadaan ruokalasku maksettua. Ime vähän äidin pullosta vettä sitten, niin äänikin sitten vähän niin kuin auki. Yes sir. Yes. Joo, niin tässä on mun vaatteet. Oikeesti toi onais. Ai poratkin on tommoista. Meillä meni noissa lautapeleissä, semmonen 3 tuntia, niin nyt vaan haukopesun ja naamapesun kautta nukkuun. Mutta ota tää tiliseurantaan ja nähdään ensi videossa. Öitä!